lupas tulla meidän reeneihin. Joo, totta Luukku, toi tuomari on sun seuraava vastustaja kisoissa. Tää mikä tässä? No ei. Alright. Voitti viime vuonna SM-kultaa Lukko-paini mua ylemmässä sarjassa. Käy tulee Pori Reenaa syksyllä silloin tällä kuulemma. Leena pääsi siitä mun vastustaja. Häh? Otaisin siitä mulla vastustaja. Otetaan. Okei. Se on nimittäin ihan hullu hyvä. No ainakin joku kenen kanssa painii. Se on totta. Mä jatkaa. Hyvä! Nyt jos lähti alta. Joo, se tekee sitä koko ajan. Se tekee noit... Se sanoi, että hän painii eri lailla tänään. Niin kuin röyhkeesti. Kyllä. Sillä ei kuulu. Ettei se lähtä pyssypainihommaa vetämään. Hyvä Jaska! Aivan! Ilman! Anna mennä! Mennä vaan! Aivan! Hyvä! Opas kimura tänään. Hattutemppu! Ei pysy kamerallakaan mukana. On nopeita Jaska tänään. Hyvä Jaska!